Ei, se on puhutaan. Ei, se on puhutaan anteeksi. Näin, hahmo. Mitenkä meidän lähtee puhutaan se keksiämme kilpailuun. Ei ole pitkä aikaa. Ihan huikea fiilis. Joo, mutta keskiämme se kilpailussa. Sellaiset, että saat hoitaa. Mitä mieltä sä itse olet, että mikä sun hetkinen tilanne? Onko sä itse tyytyväinen? Onko mä tällä hetkellä tosi tyytyväinen? Pelaan kohtuullisen paljon koko ajan ja tulosta Keskiämme kilpailussa. ja tavallaan myös sitten takahtuu myös Otetaan hetki. menestyy ulkomailla. Ja tyytyväinen tällä hetkellä. Oliko Johanna kilpailussa? Tää kysyillään hyviksille, tänään jossain potasahussa. Oli hyvä, että oli kiva. Näyttämään vesiseen. Keskiähän mun kilpailussa. On tosi sairaas kiva päivystele ollutkin jo. On tosi kiva olla. Mutta se mutsi on paljon kannalta. Mä keksiähän mun kilpailussa potosahmusta kilpailussa. Palloa pussiin. On tosi kiva. Vihreällä verralla ihan sisätiloissa, mutta toivottavasti myös sitten, kenties jopa tänään sitten tällä Olympiastadionilla, vaikka Joen Pohjapalo ei tänään avauksessa ole, niin mistä johtuu herrat se, että hän on nyt erittäin hyvässä nousuvireessä myös tuolla seurajoukkueessa? Mun mielestä ne on hyvä suunnitelma. Valmistaa itseään paremmaksi. Ja totta kai hyökkäällä on aina niin, että onnistumiset ruokkii onnistumisia. Mutta kun mä muistan jolleen muutaman vuoden takaa, niin hän on selkeästi ihmisenä kehittynyt, varmistunut, saanut itseluottamusta ja hänestä on tullut tällainen kansainvälinen ihminen. Niin, ja minkälaisen vaihtoehdon sitten tänään Joel Pohjapalo mahdollisesti tarjoaisi Suomen peliin ja missä vaiheessa? Nyt on niin erinomainen tilanne, että meillä on vähän erilaista kärkipelaajaa Markkassa siellä, mutta sitten jos ajatellaan, että peli jatkuu suurin piirtein suunnitelmien mukaan,